Tänään mennään kirkkoon. Monster! Agent Kisen Broidi. Urbex Agent 2 ja kuvataan hylätty kirkko. Eikö tää kirkko? Joo, on tää kirkko. Niin. Kuvataan täältä kontsaa ja... Ota Veno. Vetää mikki. Aloitetaan täältä alttarilta. Mistä ne paskalautetaan? En tiedä. Mun kamera ei tarkenne. Noin. Tossa on vittuun iso, hemo iso, piena. Höllii ihan vittu. Täällä kaikuisessa oikeesti. Oh. Mennään johonkin uuteen paikkaan. Siis ovi oli auki meille, eli kunta ei voi syttää meitä. Ja? Kuvan Tää on tämmönen ihan hemmo. Tämmönen alttari, tämmönen penkit. Ja päivän piristys. Monsteri. Päivän monsteri on paras juoma. Vähän hiljempi. Sekin voit muuten puhua, sulla on mikki siinä. Siis täällä on nää hemo, tämmönen piilattu lääs. Mennään sinne paskavessaan. Tänne. Joo, mennään kohta, mennään just. Eikö sut tässä? On tässä. Okei. Kaikki. Nyt joku on siellä paskalla. Siis täällä toimii vedet ja kaikki. Joku vittu sit on paskalla nyt. Siis... Hei, testa se vesi. Veno. Siis saatana. Hyi, hemmo. Täällä on ihan saippaa. Miks tää on? Kui vittu on saika. Täällä on joku heittänyt vittu jontit tänne vessaan. Kela koskit mun puhelun tonne. Vittu. Lavanda. Täällä se mennään alas. Ota Veno. Tästä pitää kuvaa POV. Ai jaa, siis tässä on tässä on niinku... Joo, siis mähän lensin tosta läpi, jos tosta on siis... Joo. Siis täällä on... Eiks täällä ole tässä? Täällä on... Mikä tää on? Keittiö. Tää on hemmo. Tää on hemmo pöytä. Olisiko tää hyvä? Olisiko tästä grillaus? Tää on hemmo. Kaikki. Tää oli... Otetaan vaikka tää ei ole mitään kovin auki. Tässä on siis 2 kärrystä tässä missä. Oliks tässä 2 vai 3 kärrystä, mä en muista. Tossa on tosiaan alttari. Ja siis täälläkin, eiks täälläkin oo vessa? Joo, täällä on. Hei joo, täällä on naulavessa. Tuu. Täällä on nauloja. Täpi. Palaan nyt pitää. Joo, näin se perustettiin. Joo, se äänet. Ja kaikki, jotka näkee tän video, ei niitä saa meitä poliisia. menkää TikTokiin ja seuratkaa toi. Seuratkaa mua. Tossa. Stopatkaa video ja sitten laittakaa toi muistiin. Joo, toi. Tossakin on ovet, mistä pääsee, mutta tonne en mennä Mistä mä ajattelin tämän pois? Mut joo. Mikä on tosiaan? Täällä on siis kaikki nää. Tuolla on olevana. Näitä tänne pääsee. Olisiko bunkerin Tuoltaan putkis. Ei vittu, ei mennä kyllä bunkeriin. No ai jaa, ellei mä... niin sinä saa valoa jossain. Joo. Näistä äältä. Ei me mennä bunkkeriin. Miksi? Ei me mennä.
Ei täällä oo ketään. Mennä Aksus. Halo. Täälläkin on. Me ollaan jo nyt siellä kirkossa. Joo, ei täällä ole täällä vessa, mutta... Vittu vessapönttiä. Ja siis... Tosiaan, siis täällä päästään sulle kanssa tämä... Tuo ja... Tää on ihan hemo iso vessa. Sori kattojille, mun kaveri soitti äsken. Täällä on ihan rakkutus. Täällä on. Mut siinä on niinku... Jos haluatte kuolla, niin kyllä Ei täällä kuole. olkaa täällä ainakin 2 tuntia, niin kyllä se sitten on. Kyllä se sitten on. Hei vaan, että keksiä sen. Ja mitä vitu paskat numeroit nää on? Mitä ne muu? Mitä nää niinku on? Tommonen, en mä tiedä. Joo. Täällä on niinku tuolla. राजू पेटारी पानो पेनार लीज करी नु लेक्ता मुने पल्ली कुन्ना यो कसिंको वानुसी कुल्ली पुरी पिंपा उम्मा पूरा पल्ली नुसिपी कन्ना राजू टिक्का सही कुल्ली ताहे मैं औरा ही रूमुल रसवल तपन सुत्तु मक्तू पस्का kakka pappa panu kakkaran kakakka panu pappa kulli palli himi pappa paska tukku peruti tukka raju mulkku panekki kullin teglyuku panu rasiti monan ahka Nuorisotoimisto. pappa kurtusa kulli kana palli ripulli ralli panu kovoma rajuna raiska kulli parai mutti kura paska Täällä. Eikö täällä vessa? Joo, täällä on vessa. Kova rutkuni otti pallin, pano lalli reppi se kullin. Raju Jesus pessasi viittaa, kana palli se pimpaa hiivaavaa. Pitkä palli heilu kirpaa, Raju mulkku monum naanni runkaat. Kana muna annalin tukki kakka, vittu kapsumma pumpi. Kakka pappa, panu kakkaran, kakakka, panu pappa. Kulli Siis tää on jotenkin palli, imi pappa, paska tukko, pierutti tukka. Eikö tää oo semmonen vanha? Eiku ei. Pano rasippi munan ahkaa. Pano pappa kurtusa kulli. Kano palli ripulli ralli. Pano kova maara tejuna raiskaa. Kulli parai mutti kura paskaa. Mikä? Kakka pappa. Pano kakka oma palli ini. Pano pappa. Pano pena kulli nunna. Raju kakka ruskutti turpa. Ranka kakka. Hei, Venä. Tänne. Alakerrassa jo. Täältä tulee iso salli. Toivon, että tämmönen iso ruoka. Istuu hemo iso. Sali. Että täällä olisi kaikkia Tää rantoja. ei nää vittu mitään. Täällä on vittu massiivinen kivi. Tulin pois tuolta. Tässä täällä. Täällä on kyllä, mä oon tullut kautta. Mennään katsomaan. Täällä on nyt Halsan kirkon katolla. Ei ole Halsan kirkon katolla siis. Täällä. Täällä on kaunis Jyväskylä. Näkyy. राजू पेटारी पानो पेनार लीज करी नु लेक्ता मुने पल्ली कुन्ना यो कसिंको वानुसी कुल्ली पुरी पिंपा उम्मा पूरा पल्ली सिप्पी कन्ना राजू टिक्का सही कुल्ली ताहे मैं औरा ही रूमुल रसवल तपन सुत्तु मक्तू पस्का kakka pappa Tiedä missä kamerassa on näin hyvin. kakka pano Ihan hämoista. kulli palli himi pappa
Mä pitäis operoida ja ne yhtään tiedä ketään. Älä bustaa mua. Mut siis... Niin monen tarvitse pitää maskia. Tuolla me oltiin. Me oltiin kulkkoit. Tuo kirkko. Kova rutkuni otti pallin, pano lalli reppi se kullin. Raju Jeesus pessasi viittaa, kana palli se pimpaa hiivaa, pitkä palli kirpaa. Raju mulkku pani runtaa, kanamuna anna lintu Puoli Jyväskylästä. vittu kapsumma Puoli Jyväskylästä näkyy siellä. panu kattaa rankka kakkaa. Ding. Panu pappa, kulli palli, imi Tästä on vähän moisena. paskan tuppo, pierutti kukkaa. Raju mulkku paneppi kullin, pillu pano rasitte munan. Vittu, tulot näkyt maailman. Pappa, kurtussa kulli, kanavalli, ripulli ralli. Panu kova maara, ejuna raiskaa. Kulli parai mutti, kura paskaa. Hei ja... Tykkää tätä videon. Moro.